Ari Heikkilä, Petri Matikainen, Janne Vikeväinen ja Holtari Jukka, työpari. Tämä ryhmä niin on se, joka vastaa siitä valmennuksesta ensi talvelle. Voisi heti ensinnäkin onnitella, niin Heikkilä takee uskomattoman kova saavutus suomalaisesta jääkiekkovalmentajalta. Ja Janne Vikeväistä, joka on hänen työparinaan siellä, löytyy fyysisen valmennuksen. Niin se on kova asetus, että tulee siitä liikasta niin mitalin kanssa. Ollaan tosi ylpeä, että saatu tehdä tähän Espoo Plusin projektiin mukaan. Ja Petri Matikainen toimii joukkueen toisena valmentajana. Tiedetään kaverin intohimoa ja halu kehittyä. Ja yllä, että seuraavassa juhlaa, mitä tulee olemaan jääkiekossa. Ja täällä sanoin, niin haluan toivottaa teidät tervetulleeksi. Joo, mikä oli ne sun päällimmäiset motiivit, minkä takia sä otit vastaan tämän tehtävän? No, myös se, että täällä on lähdetty uudistamaan tätä näin koko organisaatioa ja tietysti se on yksi asia. Toinen on nämä olosuhteet, sijainti ja tavallaan tulevaisuuden näkymät. Semmoisiin uskon kovasti. Ja pääsee tavallaan niin puhtaalta pöydältä lähtemään. Että semmoinen uuden tekeminen on kumminkin ehkä enemmän motivoivampaa kuin se, että vanhaa korjaa. Semmoinen uskoisin, että siinä on ne päällimmäiset syy. Mitäs vertaat itseäsi vuoden takaisin Kari Heikkilään, joka sinulle voitti Suomen mestaruuden ja nyt vuosi Venäjällä, niin kausi Venäjällä. Miten olet muuttunut? Onko nahka paksuntunut ja mitä kaikkea muuta on tapahtunut? Ainakin parkkiintunut on jonkun matkaan, mutta sanotaanko sillä, että vuosi sitten juuri tällä päivämäärällä palattiin viimeinen finaaliottelu ja siitä viikon päästä niin oltiin jo uudessa niin uuden sorvin ääressä ja ehkä sanoisin sillä, että luottamusta tuon omaan tekemiseen aika paljonkin, että kun lähdet vähän niin kuin kieli-invaliidina tuonne pyörimään tuonne maailmalle, se ei ole ollut länsimaalaisia valmentajia, kulttuuriero on hirveä. En ymmärrä, mitä ihmiset puhuu, että niille pystyy niitä omalla kielellä kommunikoimaan. Ja kumminkin on saatu sillä tavalla, saatiin se homma niin kuin rullaamaan, niin kyllä se tietysti tuo sitä, niin kuin sitä luottamusta siihen omaan tekemiseen lisää. No, tietysti on se, että aikataulu on ollut tosi kiireinen ja muutokset on ollut niin kuin sinänsä suuria. Ja paljon on vuoden aikana tapahtunut asioita, että jos on lasketaan viime vuosi juuri tämä päivä ja tässä missä nyt ollaan, niin siinä on paljon uusia asioita tapahtunut pienen ihmisen elämässä. Olette molemmat jossain määrin, vähintäänkin molemmat jossain määrin intohimoisia kipinöidiäkin valmentajia ollut. Miten te valmistaudutte omaa yhteistyön ottelua, mitä sitten täytyy erimielisyyksiä jostain? No joo, kyllä me tietysti kun tunnetaan Ramin kanssa toisemme jo aika monen vuoden takaa, että joskus kun Rami teki eniten maaleja maaliajatuksen SM-liigassa, niin sain paljon toisia syöttöpisteitä samana vuotena. Ja palattiin samassa kentällisessä ja kyllä me sillä lailla tunnetaan toisemme hyvin pitkältä ajalta ja on keskusteltu kaikenlaisista asioista ja se on ihan selvää, että tämä ei mitään ruusulla tanssimista tämä homma on. Että voitaisiin voittoon mennä ja ilman mitään ongelmia kaalata pitkää kautta ja sehän on meidän haaste, kaikkien haaste täällä näin valmentajien ja seuran johdon ja ketä tässä töitä tekee, pelaajat mukaan lukien, että asiat hoidetaan ja hommat menee eteenpäin ja en mulla mitään
ole semmoista asiaa, etteikö me pysty Ramin kanssa sitä keskenämme puhumaan tai kenenkään muunkaan kanssa. Että kyllä ollaan valmistauduttu ollaan ja rintamalle ollaan menossa. Ei itärintamalle. Raville kysymys, oliko muita vaihtoehtoja kuin Kari Heikkilä, kun kartoitettiin valmentajatilanne tulevaan kauttaan? Tuossa paljon kartoitettiin tietysti niitä pelaajamarkkinoita aina, koska ne ei tiedä, että me voidaan haluta, me tiedetään, että miten vastapuoli haluaisi tulla tähän organisaatioon. Ja sitä kautta niin paljon käytiin asioita läpi ja vertailtiin erilaisia vaihtoehtoja. Se on yleinen niin kuin tapa tehdä tätä hommaa. Tosi niin voin sanoa, että niin kuin hyvin loksahti, niin, että Kake oli sitä markkinoilla, koska Heikkilällä olisi ollut vahku jäädä Eurooppaan ja Venäjälle ja joka paikkaa, että todennäköisesti yksi kummut vielä on niitä tällä hetkellä. Tämä on joskus vähän onnistunut kiinni, että kenet saat. Tuttuja, eli ensimmäinen on Kooni, Ulbeck, Joakim Eriksson, sitten niin Riihijärvi. Ja yksi iso asia meillä kaikissa pelaajavalinnoissa on ollut se, että on niin kuin halu kehittyä ja erilaisilla vahvuuksilla tulee tänne. Ja tässä on Joakim Eriksson on pelannut viime vuonna Södertälessä ja on Djurgårdenissa aikana ja on voittanut Ruotsin mestaruuksia. Ja hänen ehkä suurin laatujuttu on se, että hän on aina johtava, henkinen johtaja joukkueessa ollut. Ja sitten Riihijärven Teemu tuossa, niin vanha Espoon pelaaja, paluumuuttaja tänne. Ja tosi tärkeä asia meille, että me saadaan vanhoja espoolaisia takaisin. Ja Teemu on selvästi vahva tämmöinen roolihyökkääjä. Ja tietää mitä on, niin olla Espoossa, jos ei menesty ja on kova halu, niin tätä joukkuetta viedä ylöspäin. Pari Koonni on ollut joukkojen parhaita hyökkäyspelaajia niin muutaman vuoden ja tosi iloisia, että saatiin pitää hänet täällä, koska hän on yksi kulmakin meidän hyökkäyttävissä. Ja sitten Ulbeckin Jaska, niin pelaaja, jota on nähnyt paljon, ollut Tapparan nousussa, ollut Jypissä, nyt tiedetään, että se tehdään ihan huutta työtä. Sitä kautta hän tuo tämmöisen urheilullisen johtajuuden tänne joukkueeseen ja tämä on nämä meidän urikkolait tässä nyt paikalla, että heitä voisitte juttaa muun. Nyt voisi sitten lähteä ihan vapaasti kysymykseen. Eli selvä. Ja uusia pelaajia. Tuomas Eskelinen, Juha Gustafsson, Ivo Hirvonen, paluumuuttaja kanssa. Mikko Lehtonen, nuori lupava kyky. Tuosta nähdään, se on turha mun niitä alkaa puhuttaa se uutinen, että kaikki näkee sen. Iso teema on ollut se kehittyminen, halu kehittyä ja sitten, että osaa pelata joukkueelle. Ja muutama pelaaja, niin haluttiin saada tuomaan espoolaista perin tänne. Ja ne on nämä isot periaatteet meillä, kun me ollaan haettu joukkueita. Ja yksikään pelaaja niin ei ole joukkueessa, jos valmentajat ei sitä halua. Tämä on, että valmentaja on kuningas tässä pelaajien mukaan. Yhteistyössä haetaan pelaajia, mutta se valmentaja päättää kaikki se, ketä jätkii pistää pois peliä sun päälle. Ja tilanne oli aika kova. Kahdella vai kolmella oli? Monella oli sopimus. Siellä oli 2 kuukautta sitten oli joukkueessa tilanne, että oli parilla A-juniori-ikäisellä pelaajalla sopimus ja muutamalla pelaajalla oli sitten optio seuran puolesta. Ja monet näistä pelaajista on teille tuttuja ja ehkä tuo Joakim Eriksson on semmoinen, jossa pystyn vähän enemmän auttamaan. Eli Joakim on viime vuoden Södertäljen kapteeni, 76 syntynyt keskushyökkääjä ja kuulunut viime vuoden Ruotsin parhaisiin
aloittajiin. Aloitustilastoissa pelaa alivoimat 3-5 vastaan, pelaa ylivoimat, teki noin 80 tehopistettä 2 viime kauden aikana. Ja niin kuin Rami sanoi, niin ehdottomasti semmoista henkistä johtajuutta omassa joukkueessaan. Ja tämän tyylisiä asioita myös häneltä ollaan haettu tähän Espoon Blues. Määrittely teille suunniteltu maailman. No, työn alla todennäköisin vaihtoehto on Pohjois-Amerikan ykkösmaalivahti ja toinen maalivahti löytyy siihen kyllä Ilja. Ja lähiviikkojen aikana tätä asiaa hoidetaan.